käy. Eli ollaan lauantaina marraskuussa täällä Kappadokian laaksoissa, joiden nimet on esimerkiksi Punainen laakso ja Ruusulaakso ja Kyyhkyslaakso. Ja tässä näemme edessä Vartiotornin. Nämä laaksot voi olla vähän kuumaisemman näköisiä, mutta niillä on eri nimet kuitenkin ja ne on muodostunut tufasta ja basaltista 20 miljoonan vuoden aikana, jolloin on ollut toimivia tulivuoria. Tuolla alhaalla ne ei näy nyt tällä hetkellä, niin on kyyhkysiä varten tehtyjä kaivauksia kiven sisälle. Talot on rakennettu paikallisesta tufakivestä ja ne on erittäin hyviä talvella ja kesällä eristykseen ja viilennykseen. Okei.